Seuraavaksi kuulkaamme viime sunnuntain Uuden testamentin kirjatekstiä ilmestyskirjan 3. luvusta. Laodikean seurakunnan enkelille kirjoita. Näin sanoo aamen, uskollinen ja luotettava todistaja, Jumalan luomakunnan alku. Minä tiedän sinun tekosi. Sinä et ole kylmä etkä kuuma. Kumpa olisitkin joko kylmä tai kuuma. Mutta sinä olet haalea. Et kuuma etkä kylmä, ja siksi minä oksennan sinut suustani. Sinä kerskut, että olet rikas, entistäkin varakkaampi, etkä tarvitse enää mitään. Et tajua, mikä todella olet, surkea ja säälittävä, köyhä, sokea ja alaston. Annan sinulle neuvon, osta minulta tulessa puhdistettua kultaa, niin tulet rikkaaksi. Osta valkoiset vaatteet ja pue ne yllesi, niin häpeällinen alastomuutesi peittyy. Osta silmävoidetta ja voitele silmäsi, niin näet. Jokaista, jota rakastan, minä nuhtelin ja kuritan. Tee siis parannus. Luovu penseydestäsi. Minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Äsken lauloimme, että Jeesus on meille turvallinen linna ja meidän puolustajamme. Ja sellainen hän onkin, lohduttaja kaikkea sitä kauheutta kohtaan, vastaan mikä ikinä meidät kohtaa. Mutta se ei kuitenkaan tarkoita, että Jeesus olisi aina pelkkää lohdutusta. Tämän sai kokea myöskin tuon äsken luetun tekstin Johannes-niminen kirjoittaja. Hän oli kristitty, joka oli painut vainoja Välimeren Patmos-nimiselle saarelle. Ja siellä hän sai Jumalalta näyn. Sen alussa ylösnoussut Kristus käski Johannesta kirjoittamaan kirjeet Vähä-Aasian 7 seurakunnalle. Niissä Kristus paljasti kullekin seurakunnalle sen henkisen ja hengellisen tilan. Sitä tarkoittavat nuo sanat Laodikean seurakunnan enkelille kirjoita. Tuon Laodikean seurakunnan saamassa kirjeessä on hyvin ankaria sanoja. Kristus sanoo siinä, jokaista, jota minä rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Myös meille nykyajan kristityille tällainen Kristuksen lähettämä kirje on hyvin tarpeellinen. Sillä arki ja sen oravan pyörä turruttavat meidät niin helposti. Kadotamme yhteyden Jumalaan ja omaan sisimpäämme. Jumalan sijasta täytämme elämämme tavaralla, rahalla, matkailulla, harrastuksilla, menestyksellä, kiireellä, somettamisella ja muulla informaatiotulvalla. Kaikki sellainen lupaa suosiota ja tyydytystä ja lupaa niin taitavasti, että se kietoo meidät, emmekä enää huomaa, miten tyhjää se loppujen lopuksi on. Jeesushan sanoi, että ihminen ei elä yksin leivästä, vaan jokaisesta sanasta, joka Jumalan suusta lähtee. Siksi hän ravistelee meitä aika ajoin. Ravistelee, jotta tippuisimme oravan pyörästä ja löytäisimme elämän hänen yhteydessään. Juuri sitä tarkoittavat nuo Kristuksen sanat. Jokaista, jota rakastan, minä nuhtelen ja kuritan. Tee siis parannus, luovu penseydestäsi. Sillä Laodikean seurakunnasta oli tullut Jumalan edessä penseä. Eli sellainen, joka ei tarvinnut häntä. Sillä seurakuntalaiset olivat rikastuneet kaupan käynnillä ja sen takia he olivat mukautuneet yhteiskunnan vaatimukseen kumartaa Rooman keisaria Jumalana ja uhrata hänelle. Sellainen näytti hyödyttävän kirkkoa, koska kristinusko sai yhteiskunnallista arvostusta ja seurakunta vaurastui. Kristuksen silmissä Laodikean seurakunnan tila oli ihan toinen. Sinä kerskut olevasi rikas, entistäkin varakkaampi, et
etkä tarvitse mitään. Et tajua, mikä todella olet, surkea ja säälittävä, köyhä, sokea ja alaston. Eräs tapa hahmottaa tätä meitä kohdannutta kulkutautia on tämä. Sen avulla luojamme yrittää herättää ihmiskuntaa itsetyytyväisyyden unesta. Miksi? Siksi, että itsetyytyväisyys on valheellista. Ihminen ei ole niin kaikkivoipainen kuin mitä vallitseva kulttuuri, eli länsimainen liberalismi, kuvittelee. Tämä kuvitelma on kiteytetty hyvin tasavallan presidentti Niinistön sanoissa. Asiakas on tottunut olemaan kuningas. Talouden pyörät pyörivät, kulutus ja hyvinvointi kasvavat, tiede ja teknologia ratkaisevat ongelmat ja kuningas kuluttaa. Jumalaa ei tarvita mihinkään. Ihmisestä on tullut luoja, myös oman jumalansa luoja, sellaisen pienen ja harmittoman jumalan, joka itse kullekin sopii. Oikea jumala on työnnetty juhlista ulos kadulle, oven ulkopuolelle. Mutta nyt yksi pikkuinen virus on pannut kuninkuuteen tottuneen kuluttajan polvilleen ja suistanut koko järjestelmämme raiteiltaan. Eikö tämä voisi tulkita niin, että sallimansa kulkutaudin kautta Kristus sanoo ihmiskunnalle: sinä kerskut, että olet rikas, entistäkin varakkaampi, etkä tarvitse enää mitään. Et tajua, mikä todella olet, surkea, säälittävä ja alaston. Meidän ei kannata jäädä penseyteen. Me ihmiset tarvitsemme Jumalaa, voidaksemme elää inhimillistä elämää. Koko kulttuurimme, koko kirkkomme ja jokainen meistä yksilöistä tarvitsee Jumalan armahtavaa rakkautta, jota hän osoitti meille Jeesuksessa. Rakkaat kristityt, tämä kulkutauti on Jumalan sallima koettelemus. Silti on muistettava, että siihen sairastuminen ei ole osoitus erityisestä syntisyydestä. Tartunta voi iskeä yhtä hyvin pyhimykseen kuin ryökäleeseenkin. Lisäksi on muistettava, että Jumalan rakkaus meitä syntisiä kohtaan on paljon suurempaa kuin hänen pyhä ankaruutensa. Tästä kertoo tuon äsken lukemani pätkän viimeiset lauseet. Jeesus sanoo siinä: minä seison ovella ja kolkutan. Jos joku kuulee minun ääneni ja avaa oven, minä tulen hänen luokseen ja me aterioimme yhdessä, minä ja hän. Kristuksen äänen kuuleminen tarkoittaa sitä, että ihminen havahtuu. Minähän tarvitsen Jumalan armoa. Myös minä. Juuri minä. Sellainen havahtuminen on mahdollista, koska Kristus seisoo jokaisen ihmisen sydämen ovella ja kolkuttaa. Jos kuulet hänen äänensä, niin avaa hänelle. Älä pelkää. Jeesus rakastaa sinua. Sinä tarvitset häntä, koska olet syntinen. Hän ei tuhoa sinua, vaan tulee luoksesi ystävänä, koska hän on nimenomaan syntisten ystävä. Sinä saat vieraaksesi Jumalan pojan, ja te aterioitte yhdessä, sinä ja hän. Istutte sydämesi huoneessa, pöydän ääressä, syötte ja juttelette. Sinä opit tuntemaan hänet. Pelkosi hälvenee ja tajuat, että kaikki koettelemukset, myös tämä, kääntyy parhaaksi. Rukoilkaamme. Isämme, sinä, joka olet taivaissa, me ylistämme sinua. Sinä lähetit poikasi maailmaan tekemään tyhjäksi paholaisen teot. Niin helposti me kiinnymme pahaan. Niin salakavallisesti se kietoo ja pettää meidät.
Vapauta meidät sanallasi. Herätä usko sinun poikaasi ja hänen tuomaansa anteeksi antamukseen. Jumala, anna poikasi saaman voiton näkyä meissä ja meidän arkipäivässämme, niin että me emme pelkää tässä koettelemuksessa, vaan turvaudumme armoosi ja palvelemme apua tarvitsevia lähimmäisiämme heidän hädässään. Erityisesti rukoilemme terveydenhuollon henkilökunnan puolesta. Ole lähellä jokaista sairaanhoitajaa ja lähihoitajaa ja lääkäriä. Anna heille voimia ja rohkeutta ja sisäistä rauhaa. Siunaa ja auta myös tasavallan presidenttiä, maan hallitusta ja kaikkea esivaltaa. Auta kirkkoasi hoitamaan sinulta saamaansa tehtävää oikein, uskollisesti ja pelottomasti myös näissä poikkeusoloissa. Pyydämme sinua auttamaan sairastuneita. Parana heidät. Anna toivoa heille ja heidän läheisilleen. Suo rakas Jumala, että tästä koettelemuksesta olisi lopulta hyötyä kirkollemme, maallemme ja koko maailmalle. Aamen. Lopuksi laulamme virrestä 359, 3 ensimmäistä säkeistöä, 359.